Tultiin eilen illalla tänne Siem Reappiin, mikä on tosiaan aika lailla täällä Kambodžan pohjoisosassa. Täällä ollaan sitten pari päivää ja sen jälkeen lähdetään sitten Laosiin. Tää päivä otetaan varmaan ihan iisisti. Toivotaan vielä tosta bussimatkasta. Niin kuin jos Aurajoissa on likaista vettä, niin en mä kyllä tonnekaan menisi uimaan. Heippa tuk tuk! Niin tekis, joo. Tää on kauhea jano. Hyvää huomenta ja sitten aamupalalle. Oho, mitäs? Mä en oo ihan varma mitä mieltä mä oon tästä aamupalan musiikista. Eikä Nelliskään oikein kyllä fanita tätä. Aamupalat syöty, aamulenkillä käyty. Tossa on myös hotellilla sali, joten sille tulee varmasti käyttöön myös vielä tässä reissu aikana. Voi, ootte niin söpöjä, voi. Voi. Tuolta voidaanko adoptoida jompikin? Keppis. Noni, siinä on meidän tulevat menopelit. Molemmille oma. Let's go. Käytiin vuokraamassa sähköskootterit tai sähköpyörät tai tällä kertaa molemmilla oma kulkupeli. No niin, huomenta. Aamulla 4:30 liikenteessä ja sitten lähdetään Anwar-Batiin. Kattoo auringon nousu. Lähdetään sähkömopoilla huristelee. Akut ladattu ja meidän akut ei niinkään, mutta tota niin, sähkömopoja akut ladattu, niin se on pääasia. Come on. Alright, let's go. Stay sure, brother. Thank you. Tää paikka kuhisee turisteja ja täällä on aivan pimeätä vielä. Wow. Hauska fakta. Tää tässä näin on Siem Reapin korkein kohta. Tää temppeli on joku about 60-65 metriä korkea. Siem Reapiin ei saa rakentaa mitään, mikä on yli sen. No niin, eka temppeli nähty. Sitten vessaan kauhealla kiireellä. Palkattiin parilla dollarilla henkilökohtainen valokuvaaja. Hauska tyyppi. Hän asuu tossa vieressä ja käy täällä päivittäin kuvailleen turista ja tekee sillä elantonsa tyyli. Ei ainakaan jää yrittämisestä kiinni. Niin. Hi there, little buddy. Ah. Oh, palli, sun kamera.
vähän iski hiki ja väsy. Täällä on 34 astetta lämmintä ja montako tuntia me ollaan kierretty näitä? Aamu 6 asti ja kello on nyt 2:30. 8.5 tuntia. Niin. Huh. Ja 5 maissa oltiin siellä lipputoimistolla jo. Herätys 4. Kyllä alkaa olemaan päivä täys. Joo, eiköhän tää oo tässä näin. Lähetään kävelee takaisin. Sit mun poillaan. Yks toista kelsaa. Aamu palaa parvekkeella, kyllä kelpaa. Kyllä liikunta tekee vaan hyvää. Ai että. Siinä on banaanilettuja. Ai. Namia. Ole hyvä.